No niin. Pekka ja Pätkä ostivat eilen illalla viimeisen lottoarvona juuri minun nenän edestäni. Epäilen, että tässä on päävoitto. Pitää seurata häiritä heidän toimiaan tarvittaessa. Tätä ne katuu vielä. Onko täällä koiria myynnissä? Onko täällä koiria myynnissä? Ai et onpas ihania. Pekka Puupää, kukkahattu kuivumaton. Pekka Puupää, hauska heppu harmiton on. Pätkä Hanne, ystävä kai on ikuinen. Justiinalle antoi Pekka sydämen. Hei, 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 muusta liiketään, vai mistä lienee tullut Puupää nimitään? Hei, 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 niin vekkulisti tien, kumppanukset kommelluksiin. Kaikkia tekin olette menneet ostamaan lottoarvan. No voititteko te mitään? Ei me tiedetä vielä. Emme ole kerineet palauttamasta. Voi teitä pölvästäjä. No, menkää palauttamaan se, vaikka ette siitä voitakaan mitään. Älähän nyt Justiina. Ei sitä tiedä, vaikka me oltais voitettu päävoitto. Ei sitä koskaan tiedä. No sehän vasta olisi maailman loppu, kun te pölvästit sen voittaisitte. Älkäähän nyt roo Puupää, mutta minun mielestäni maailman loppu tulee vasta ensi viikolla, näin minun ennustaja kertoo. Vai mitä? Joo, niin taitaa olla. Häh? Mikä ennustaja? Nyt te pölvästit lähette palauttamaan sen arvan ja samalle etsitte töitä. Minä lähden taas Amalia tänin luo pariksi päiväksi. Ja kun minä tulen takaisin, niin teillä on oltava töitä. Tuliko selväksi? Tuli tietenkin. Kyllä. Hei hei. Hei. Terveisiä Maijilta teille. Niin. Hei hei. Justiina tulee takaisin. Apua. Mikäs tämä nyt on? Minne sinä olet viemässä minua? Odotas nyt vain. Minä saan sinut vielä käsiin. No kai me pitää lähteä palauttamaan tämä sitten. Asiahan ei tässä tapauksessa ole puu. Kyllä se kuulee, älähän tule. Kyllä. Toinen saa. Joo. Minä otan tämän toisen. Ai kovikin jäi Justiina taholta. Lataan kiinni. No. Auttavasti ei pikkaraisia. Niin. Se ei aina sotkea. Siinä paha. No siinä. Kuulin kyllä tuon, mutta jaahas. Ja meneekö arvon herroilla Puupäivä ja Pätkä? Noin kova kiire. Kuuntelepas pikkainen, eipäs pyssäytellyt tulevia miljonäärejä. Mitä miljonäärejä? Kyllä. Kuulinko minä oikein ja kaikki muut? Sallikaa minun nauraa. Ha. No pikkarainen, me emme ole Pekan kanssa vielä miljonääriä, mutta kun palautamme tämän arvokkaan lottokupongin, niin katsotaanpa kuka meistä viimeksi nauraa. Voihan teitä Puupäitä. Kyllähän Pekka, Joo. kyllähän häntä lonkista, niin siivoamaan. Kyllä. Kyllä. Köyhä talkkari vain. Jaha. Mitähän sitten seuraavaksi? No, varoittaa teille. Jaha, no, mitä meinaatte? Taki. Pop. No, niinpä näkyy kyllä. Mutta pitää ottaa näköjään avusta. Poistutaan. Vielä se
Ja juuri kun pääsin talon asukkaita. Jaha, näyttää siltä, että jotain tuli. No kertokaapa. Kulkees Pikkarainen, tästä lähtien työ voitte kutsua minun miljonääri puuviaksi. Ja minua miljonääripätkäksi. No, voititteko mitään? Kyllä, 25 miljoonaa. 25 miljoonaa. Anteeksi herra puupaja pähkä. En yhtään osannut aavistaa. Voiko tehdä jotain hyväksenne? Ihan mitä vaan. Hyvä eteenpäin. Nyt kun me ollaan siis miljonääriä, niin me tarvitsisi hovimestaan. Suostutteko työ semmoiseen hommaan? Kyllä. Niin. Hyvä. Se on leikkapas meitä, että siellä on hirveästi kiskaamista ja... Niin. Ja pölyjäkin pitää pyyhkiä. Oi. Jota meidän kautta lähinnä teknomusiikkia, jota esittää meille Pekat ja Pätkät. Korkealla kunnalla tekno huminoi. Kirves pappoo, tekno haukkoo, tekno samasoi. Jätkä siellä tekno hiellä leivän suohan voi. Ja tekno tessa ominoi. Ei oi, se jätkä on Kiva rallin me tehtiin viime vuonna. Kyllä vaan se alkaa tulla korvista ulos. Kyllä se rupeaa kuulostaa 11 sieltä. Hovimestari, laittaisitteko radion ystävällisesti kiinni? Kyllä herra pähkä. Noin. Kyllä me täällä lehdessä puhutaan paljon rikoksista. On Joo. pankkiryöstöä ja... Joku on nämä varastanut joku kalsarit. Ei se ole voinut Pekka tapahtua meidän kaupungissa, vaan naapurikaupungissa. Ai niin, se oli se yksi. Peleilu. Niin. Tää on paljon rikoksia. No niin, Mitähän ne kyllä. seuraukset? Eiköhän se saa Niin, sekin. Katsoska, laukku tänne. Mitä tuolla nyt tapahtuu? Irtoako se laukku? Pätkä tuu kahtoon joku harakka niistä vielä tommoista matkasta Niin. käsilaukun. Pekka, mitä jos mentäisiin apuun? Joo, nyt mennään. Joo. Hei, harakka. Annapas se tänne. Tänne. Niin. Ois, Nyt. ois. Jos ne matsoskaa saa ryöstettyä, niin sitten minä ryöstän pankin. Se ei kuulu No, se ei kuulu riitä. riitä. Mutta nyt matsasko käsilaukua, et vie. Ei Ois, tie. ois. Tehdään siinä. Oletteko te kunnossa? Oli ilo auttaa. Ilo oli meidän puolella. Kuulitko pätkä? Me ollaan sankareita. Vähän niin kuin se ihmepoika ja se lepakkomies siinä sarjakuvassa. Joo. Me ollaan miljonääriä niin kuin ne. Ne, kyllä. Tässä mekin ruvetaan supersankareita. Joo, asiaa puhut, Pekka, ruvetaan. Ole sinä ihmepätkä Kyllä. ja minä olen Pekka. Joo, asia ei tässä vaiheessa minulle kuulu, mutta missä me saamme ne supersankariasut, meidän tulee näyttää meidän supersankari. Anna paljon tätä rahaa nyt, kun voitettiin sen päävuotta. Niin. Lähdetään osa. Lähdetäänpä ostamaan. Onko täällä kaikki kunnossa? Onko täällä kaikki kunnossa? Onko täällä kaikki kunnossa?
täällä. Onko tekniikalla kaikki kunnossa? Niin. Vittu voilla asti nämä asiat. Mä pitäis ottaa niitä rikollista, mitäis myö niitä? Ensiksi soittaa poliisille, kerrotaan keitä me olemme ja tarvitsevatko he apua niiden rikosten ratkonnassa. No tää ei tiedä, Petteri. Et sinä on niin tyhmä, mitä minä näen. Eipä taida olla. Minäpä soitan. Minä nyt vastas. Missä ne kahvilla vai? Missähän ne on? Halo? Halo? Eikä se puhua kun vastataan ja sitten ei vastatakaan mitään. Komissario Konhonen puhelimessa. Tämä on Reester! Apua! Komissario Konhonen puhelimessa. Siellä puhuu Pekka Poppe. No vastaa sinä. Joo. Täällä puhuu supersankari ihme Pätkälemät Pekka. Haluaisimme auttaa teitä rikosten ratkonnassa. Kyllä työ voittaa auttaa eläinkauppaa. Meitä on myös sillä on naamioitu loistoja. Voittakaa hoitaa homma, mulla on muutakin tekemistä. Kyllä voimme. Entä? Urkko Pekka ensimmäinen tehtävä. Nyt mennään, että me laatumme. Pystyvätkö Pät-Pekka ja ihmepätkä estämään eläinkaupan ryöstö? Löytyvätkö he perille ja jaksavatko he juoda ilman kulkuvälinettä? Se selviää ihan näillä sekunneilla. Tähän Pät-aikuun ja tällä kulttuuriareenan näyttämöllä. Enkä tois Pätkätä. Kissoja. Ai kissoja? Ui. Eiväthän nuo ole kissoja, vaan naisia, jotka ovat pukeutuneet kissoiksi. Anteeksi meidän, miksi te olette pukeutunut kissoiksi? Vastaukset, että olemme saaneet seuraa. Oletteko te hassun näköisiä? Eikö hassun näköisiä? Antakaa minun nauraa. Anteeksi Nerikka. On tosi rummaa nyt ryöstöttömän eläinkauppaa. On, hyi. Onko se rumaa? Oi ei! Jaahas, mitäs te luulette tekevänne? Mitä se sulle kuuluu? Kukas pihteinen pekö työ ootte? Minä olen hypermies ja kuulin, että te kaksi tarvitsette täällä supersankaria, vai? Anteeksi hypermies, mutta täällä on jo 2 supersankaria. Minä ja Pät-Pekka. Ai, supersankareita, niinkö? Ei huolta, minä hoidan roin paremmin kuin te. Tässä ihan nähdään. Nyt ne näkyy ja nyt ei. Pihteinen pekö, miksi te noin teitte? Niin just tämä oli meille kuuluva tehtävä. Niinpä. Ai oli. Oli. Kyllä. Ei tarvitse kiittää. Mutta nyt minun pitää kiittää kohti uusia seikkoja. Nähdään tässä. Pauli, mitä se?
Missä ne loistot? Siellä oli yksi tyyppi, joka... Epä Pekan kanssa hoidimme rosvot käden käänteessä. Kiitos paljon avusta. Paljon kiitoksia. Olkaa hyvä. Olisiko teille meille lisää tätä hommia? Löytyisikö? Justiinsa sain Natia-puhelimen viestin. Voittako pankkia meinataan ryöstää? Voittako hoitaa? Joo, ilman muuta. Lähdetään päin. Yes, sir. Jälleen tarvitaan sankareiden apua. Onnistuvatko he pysäyttämään pankkiryöstön? Onko heillä voimaa juosta pankkeen asti ja kukaan kulmaan hypermies? Se selviää ihan juuri nyt. Katospa, se oli tipuusia. Ensinnäkään ei ollut mitään tipuusia, vaan minä olen koppa harakka ja minun tässä on apurani vartse. Mitäs pätkä, jos hoidettaisiin nämä rosmoset käden kielteessä? Joo, Tää yrittää. joo, antaa mulla vaan. Kappas vaan. Mitäs te olette täällä tekemänne, hä? Mitä se sulle kuuluu? Ei huolta, höpermies on täällä taas pelastamassa päivän. Pistäisikö taasko tuo tulee sotkemaan meidän asioita? Niin just, tämä oli meidän tehtävä. Ai teidän? Kyllä. Ei huolta kansalaiset, minä hoidan tämän. Parempi kuin nuo kaksi. Nyt ne katos. Eikö ne sanaa kuuluu? Pekka, mitäs jos antaisimme tälle tyypille pienen opetuksen? Joo, Nyt. Minullahan et opetusta kun on. Ei tarvitse kiittää kansalainen. Mutta nyt minun pitääkin taivahti uusia seikkoja. Sayonara! Miten se aina osaa tulla aina noita meidän asioita? Niin, mistä hän osaa tulla juuri sinne, missä me olemme? Niin, se on kyllä kuuluu. Pikkaista. Hyvä, puupa ja kakka. Mikäs hätänä pikkaista? Hyvä, herra. Teille tuli tällainen kirje ja Justin on kidnappattu. Kauheeta. Jämäs. Vai että Justina. Sitten se. Tästä se lukee. Herra Puupää. Vai pitäisikö sanoa Pekka? Olen kidnappannut vaimonne Justiinan. Jos haluatte hänet ehjänä, tulkee ihmepätkän kanssa vanhalle kartanolle. Suotte heitä yhteen lisää asioita. Terveisin Herra X. Mitä ihmeen Herra X? No se ehkä selviää, Pekka, kun menemme sinne kartanoon. Joo, lähdetään sinne. No joo, Tuu sinä tämä pikkarainen mukko. Me tarvitaan nyt sinun vahvoja käsivarsiesi ja luuta. Niin. Asia selvä. Kuka on herra X? Onko Justina kunnossa? Ehtikö pikkarainen tiskata tiski? Saavatko sankarimme tietää, mistä tässä oikein on kysymys? Kaikki nämä ja paljon muuta selviää ihan juuri nyt.
Te saavuitte viimein. Tervetuloa Pätpäkkä ja ihmepätkä. Ja kuka lieköön ystävänne? Eikö se on meidän talonmesta tuo hovimestari Pikkarainen. Ei katos, ihmepätkä täällä tuttu se sanoi. Niin. Juset on. Niin taitaa olla. Ei juurekin täällä. Äläpäs tee kaunoilla Justi. Ai niin Justi. Mitä, ne ei tehnyt sulle mitään pahaa. Ei ole, Pekka. Mitäs Amalia teille kuuluu? Nyt molemmat te kaksi. Eikä halata, miksi te olette täällä? No sen me haluamme tietää kanssa herra X, herra itse Koltta. Töitä. Haluan sen 25 aikaa te varatte. Minulta jo ole. Ja mistä viekö sinä? Ei tule, ole. Mistä viekö? Mitä? Onko se totta? 205 miljoonaa! Joo, kyllä 25 miljoonaa, mutta mistäs työ sen tiedätte? Tiedäpähän vaan, mutta jos ette anneta rahaa hyvä, niin sitten pahalla. Ei anneta rahaa. Sehän hypäissähän Se eläinen on. Niin, Ei hyvät herrat, minä hoidan tämän. Ei puvikarainen. Minä näytän teille. Päälle ruoittelu, mitä sinua pelkää? Ai vieläkään rohkeaa. Kuule, minä saan näyttää näitä sinulle. Odota. Hyvä pikkari. Hyvä. Näytä sillä. Ei nyt tästä luutosta. Niin. Hyvä. Arjota näin sun opettajalle tavoin. Mitä? Poliisit tulevat. Seismoistot, Anetta pidätettynä. Mistäs työ tiesitte tänne soittaa? Kuka soitti kortin? Minä soitin. Kiitos Matsasta. Kiitos teidän Matsasta. Hei, ei tässä näin pitää nyt käydä. Hetkinen. Hype. Ja tipaus. Siinä on. No pätkähän se siinä. No pihteinen nyt. Antaapa kuulla sitä selitystä. Miksi työ nyt oikeasti haluatte nämä meidän miljoonat? Niin, Kysy vaan. ostaa sen arvan juuri ennen minua. Niin, Haluaisinko teille opetuksen? Vai Miksi sitä sitä vai? pitää opetuksia antaa, kun olisi voinut tulla kiltisti vaikka kysymään, että voitaisiko vaikka jakaa nämä rahat. Niin mitä siis jaettaisi nämä rahat ihan kaikkien kesken tasolla? Tätä rahaa on aika paljonkin, niin tulee kaikille hyvää mieli. Kuulostaa hyvältä. Sopii minulle. Ja nyt kun kaikki päättyy hyvin, niin mitä jos laulaisimme kunnolla Pekalla? Musiikkia maistro. Tykkäsikä laiha, kukkahatussa, takkiaan ei vaihda, se kotikin rassa, housut lykätöksyt. Ken on tänään mies, ei tarvitse arvata, joka ainoa suomalainen mies. Pekka Puupää on Suomen sandari, Pekka Puupää on meidän kaveri. Pekka Puupää asuu Savikylässä, kaikenlainen asuu. Joo, hyvää iltaa. Se on Antti McCoy tässä. Ja nyt sitten haluan kertoa teille, ketkä tässä roolissa on. Eli Justina on Anna Kivelä, Pekka Puupää, Timo Vuosmaa, Pätkä Marko Tiihonen, Taalle Pikkarainen on Konsta Airaksinen, Mantoska on Pirjo Kinnunen, Hypämies herra X Aleksi Kettunen, herra X Makoleet ovat Karoli Paasi, Ruusu Sarpanen Tuli Jakka, Iso Korosto Aali Tiihonen, eläinkauppias Sirpa Korhonen, apulainen Sanna Puttunen, kissanöiti Ailo Väänänen, Katti Tiina Osalan, Kissu Anna Kouvola, pankkibyrokraavia Niina Tuomainen, Harakka Jukka Malin, Parkkoset Anna Merkivaara, Ilma Mämmä, Tanja Tolonen, Mari Oksanen, komissaari Korhonen, Timo Puostonen, apupoliisi
Pentti, Mikko Korjanen, apupoliisi Pentti Kartti Nuutinen. Kerran. Joo, tietysti on todella siistiä, että ihan Antti koit kiittää näin. Kerran. Pitkä ja laiha, hukkahanussa. Takiaan ei vaihda, se kotikin kurrassa. Housut ja yksyt, ken on tänään mies. Ei tarvitse arvata, joka ainoa suomalainen mies. Pekka Puuka on Suomen sankarin. Pekka Puuka on meidän kaveri. Pekka Puuka asuu Savikylässä. Nyt haluaisin esitellä näytelmän taustajoita. Meidän tärkeät pitkäaikaiset apukädet on Seija Hyvärinen, Alli Räsänen, ohjaaja Tumi Turunen, puhustaja ja rekvisitööri, tarpeiston hankkija, tekijä Henni Keränen. Kuiskaaja Ulla Väätäinen. Ja sitten aina niin terävät apupojat tuolla valoissa ja äänissä. Eli Lauri Könönen ja Jesse Antikainen. Jesse Antikainen on äänessä ja Lauri Könönen on valoissa. Sitten käsikirjoittaja, roolittaja Timo Vuokma. Ja meillähän on nyt tässä aikaisemmin vuosikausia ollut ohjaajana Marita Salmela. Onko paikalla? On, ihanaa, tulette tänne. Nimittäin talon nuorisotyöntekijät ovat ihastunut sinua ja ovat antaneet sulle lähtölahjan, koska sinä olet ilmoittanut, että et tule meille ohjaamaan enää. Pyydän vahingossa mennään vielä tähän näyttämölle. Te ajattelit, että me näyttäjät kiittää sinua ja toivottaa sinne oikein hyvää eläkeä. Me halutaan näyttelijöiden puolesta toivottaa sinulle hyvää jatkoa ja tulevalle seuraavalle vuodelle. Niin, äsken unohtui, että tässähän meillä on tehnyt nämä lavasteet ja kaikki. Niin tämä on Katri Suomi, ihana ihminen. Kiitos ja kaikille yleisölle ja hyvää kotimatkaa. Eipä
puusta oot tehtynä tok minun pian, vaikka puupea on nimenään. Lähe puusta ei milloinkaan niin kaunis iän, mikä piästäni järjestän. Se on kaunis se luojan on luomo, vaan ne kukkasen kaunetta huomo. Tosissaan minä kuinka jos oisin, aina ymmärtää kaikki mun toisin. Pekka Puupää, Pekka Puupää, Pekka Puupää. Peto oisin minä totisella nuomallan, vaikka juhliin puhumaan. Ala television kemussakin hiljattain, piti alakossa lopettaa. Sano vaan jotta he kansalaiset, naru rätkätti miehet ja naiset. Tosissaan minä kuinka jos oisin, aina ymmärtää kaikki mun toisin. Pekka Puupää, Pekka Puupää, Pekka Puupää.